pelossa. Joten Ketterä on toisen sanoen peluttanut toistaiseksi kaikkia kokoonpanossa olevia pelaajia. Ja nyt mennäänkin. Pakistosta avautuu näytön paikkoja, niin Nistala on seuraavana jonossa. Mestis paikkaa vakiinnuttamassa kiekko maalissa, mutta päätuomari on viheltänyt pelin poikki. Sakari Turtiainen tällä hetkellä protestoi. Se on Espoolle 2 minuuttia. Saa Ketterä Akkilan johdolla tästä hyökkäyksestä aikaiseksi Lehikoisen maalille ja Ekopoikien Veskarilta nopea jatko. Sen jälkeen maalivahti peli. Severi Auvisen vuoro tulla Ketterä maalilta vastaan ja nyt Virtanen taas lähtee maalin paikoilta. Kiekko liikkuu hienosti Leevi Lempäri. Mutikainen ampuu! Ja jälleen kerran. Nyt ottaa kakkosen. Nyt ottaa Veskari kakkosen. Mun mielestä nyt se oli sitten jo korkea aika myöskin viheltää. Meillä on siitä varoitettu. Ja jälleen se tapahtuu erikoistilanteen aikana. Joukkue saa tosta. Sitten tullaan jälleen Myllylän toisesta hyökkäyspäätyä kohti ja nyt on sitten upea paikka ja upea maali! Mutta siinä kyllä ollaan sitten maalivahdin alueella. Katsotaan nyt sitten, siinä törmäillään maalivahdin kanssa. Katsotaan nyt sitten vielä, eikä joka kertoo. Jesse Ruotsi edessä. Pennanen pystyy silti kamppailemaan ja 2-1 ottaa maalin edustalta Kimmo. Suhonen, Gaeta lähtee aukomaan itse, Gaeta pyöräyttää ja Suhonen sutii kiekon maali, mutta tuomari välittää heiti, ei maalia. Gaeta on ajanut sinne maalivahtia päin.
Forsberg avaa suoraan Jokiselle. Jokinen, siinä loistopaikka Jokinen. Randelli pudottaa kiekon eteensä ja sitten kiekko pyörii vielä. Kiekko pyörii ja kiekko pyörii maaliin. 12 sekuntia kerkeä IPK. Outinkoski, Niemi. Nyt pääsisi Niemi tulemaan, mutta Cody Porter nousee sieltä vastaan, vaan se ei auta. Kiekko ei häneen liimaudu ja irtokiekosta Hokki painaa. Karat sisään ja kaventaa. Pelin yhteen neljään. Porter vaatii tästä vielä videotarkistusta. Espo iskemään, Anton Ollikaan sen johdolla kiinni. Ollikainen myös yksi viime kevään suurimpia hahmoja, kun Ollikaisen ottelun ensimmäinen 2-minuuttinen. Sen verran estää Anton Staat Tuomala väkisin maalin eteen. Santeri Lippiäisen ei kuitenkaan torjunta tehtäviin tarvitse ryhtyä, ketterä rangaistus. Tulee jatkotilanne, että Tiuraniemi osuu kiekosta ohi. Erkka Seppälä auttaa ja sitten tulee jäähy ja siellä huidottiin. Siellä huidot. Kääntömaalin taakse, Kaarela irtokiekkoon. Ja hänet vedetään rumasti nyt. Maalivahdit toistaiseksi varastaneet zoon tässä ottelussa. Nyt ottaa sitten Kuoppala typerän jäähyn. Huttula. Piipponen. Piipposen nosto päätyy ja lopulta Ollikaisen maila on. KV. Aine satamassa. Varjamo voimin. Varjamo tulee siniviivan. Tuolla hyökkäysalueella. Ja ettei siellä lähellä. Tefos pääsee pelaamaan kiekko maaliin. Ronkainen petaa sieltä paikkaa. Tala ampuu takaa. Ja siellä on ensimmäinen maali. Fops ottelussa johto. Ja näissä Kivinen on parhaimmillaan, se tiedetään. Hän on tuollainen ronskin rouhea peluri. Tarjoilee siihen paikan Rämölle. Sitten 0-3. Uutta sutaisuja. Siellä on kiekko lähellä maalia. Lähestulkoon maali viivoilla. Näin ollen Forslaiset pääsee ylivoimalle. Tiihonen. Arttu Rämö kiekossa ja lisää rangaistuksia on tulossa. Roki päätyy ensimmäiseen maaliin. Antti Roikomaan taistelee siellä kenttämaata. Puolustavalta mestarijoukkueelta Kohei Sato. Historian ensimmäinen japanilaispelaaja Mestiksessä ja nyt on. Samassa Sivonen maalin eteen. Tyhjä maali odottaa. Vanhanaikaisella yrittää kääntää ja sitten tulee kova pommi. Väinö Liikkonen pysäyttää. Randelinen oli kyllä viime kaudella Sapkossa joukkueen parhaimmistoa. Randelinen oli joukkueen viimeisellä mestiskaudella. Niin kuin joukkue vedettiin alas.
22 torjuntaprosenttia, on uskomattoman hyvä kauden, koko kauden mittapuulla. Joukkue seuraavan kahden minuutin aikana hakemaan loppukirja. Miten Espoo onnistuu puolustamaan? Kauden ensimmäinen 3 pisteen voitto ja kolmas päänahka. Kuukauden sisään on Ketterästä 2 minuutin päässä ja aloitus otetaan uusintaan. Maali ammottaa tällä hetkellä tyhjyyttä. Kiekko pelattavaksi. 2 minuuttia aikaa kellossa. Kiekko maaliin! Jesse Ruotsi kaveri! Ehdottomasti iso asia tälle kaudelle se, että ainakin lähtökohtaisesti tulee pelaamaan koko kauden Espoossa kuitenkin aikamoinen. 6 minuuttiin Mäkelälle 4 torjuntaa. Aloitusvoitto Valko. Hyvin tuntuu olevan kotijoukkueella pulla tuunissa toistaiseksi. Sen täytyy taas katsoa, että Joshua Tetlow työnsi pyykköstä porteria päin. Polossi ehkä enemmän jalkapallon termeen Jere-Matias Salanen. Aiemmilla mestiskausilla nuo pistetehtailut ne ovat olleet hurjissa kantimissa. Tänään siis syntyi kauden ensimmäinen täysosuma ja ensimmäinen piste. Aloitus viedään nähtävästi keskialueen. Nyt 24-vuotias hyökkääjä. Ja tietysti tuolla Suomisarjan puolella. Ottelun ensimmäinen ylivoima, kun 36 sekuntia ainoastaan myöhäisillan kamppailua pelaamaan. Kiekko pitkänä sinne, Roki päätyy. Kaksosen kanssa, Kaksonen. Kaksosen syöttö karkaa päätyyn, Shehovchov. Kautiainen, pieni merkkausvirhe tulee kiekkopoikien maali edustalle. Shehovchov, Salmela. Viimeinen minuutti liikenteeseen, Salmela tasoittaa! Laukauksen jälkeen Randelin saa kiekon tuon rupelin torjuttua jotenkuten. Sitten otetaan käsisyöttö pois. Hyvin pelaa kyllä nämäkin veljet. Tuota ylivoimaa ja vielä kiekko pysyy alueella. Sekä ei se ole kyllä yli. Ei se ole kyllä missään tapauksessa käsisyöttö siitä vihreä, tai se on ihan fine. Ja mikäli se siitä tulee. Sieltä niin, tuomaripaidassa numero 10. Ville Vohtoniemi saa sieltä muisto lautasen. Ja kukat. Jääkiekkoliiton puolesta Harri Ahola. Pirkka Antila myöskin palkitsevat siellä vielä. Ville Vohtoniemenen hän saa komeat aplodit myöskin Tikkurilan areenan yleisöltä ja totta kai joukkueelta ja sitten